en tykkää siitä, että asioista juuraa. Muidenkin Suomessa on itse kiivuttelua ja kiusaamista. En tykkää siitä, että stop kiusaamiselle, joo. Enkä tykkää itse käytä huumepiikkejä, joo. Enkä tykkää haisilla tupakkahajua, joo. Enkä juo enää alkoholia, koska ei oo mun juttu. Alkoholi kyllä juo Coca-Cola sillä tavalla, joo. Juon energiaa, mutta en aina. Ei saa kärkyä. Eikä pyydä liikaa juttuja, joo. Eikä ei saa pyydä liikaa rahaa ihmisiltä, money, joo. Turha joskus vaikeimmatkin asioista keskustella. Eikä saa pyydä vähän liikaa satasi luokkaa. Eikä tuntuu, että ei saa kallistua. Se pitää mennä vaan ohi, joo. Joskus tuntuu, että haluan merkkivaatteita, mutta ei haita, kun ei saa merkkivaatteita, joo. Joskus tuntuu, että ei se kerätä liikaa, eikä haukka liikaa, joo. Eikä saa kärky liikaa, eikä saa vaati liikaa, joo. Joskus tuntuu, että ei sun vaadita jotakin. Mutta se pitää mennä rauhassa, eikö niin?